good afternoon to everybody. I will be speaking in Finnish, so it's always good to tell your guests that what they won't understand. So the theme, the subject will be on case mix and payment system and things that might be relevant to the healthcare reform, the social and healthcare reform in Finland right now. So those are the things that I will sort of throw out some ideas regarding this because it's still in process. Maybe we can affect the reform still. I don't know. Maybe Harriet knows. Anyway, so I will switch to Finnish. Eli päivän teema on tässä voisi sanoa ehkä niin kuin sopimusohjaus ja siihen liittyvät asiat, että mulla on tarkoituksena hieman voisiko sanoa niin kuin heittää ajatuksia, ehkä tällaisia mahdollisia innovaatioitakin, jos saa sellaista vahvaa sanaa käyttää, mitkä vois olla nyt relevantteja sote-uudistuksen näkökulmasta. Ja kun tämä prosessi on vielä menossa, niin ehkä tässä on mahdollista vielä vaikuttaa siihen. Jos ajatellaan RAI-järjestelmää, niin oikeastaan niin kuin kolme asiaa nousee aina esille. Hoidon vaikuttavuus, laatu ja hinta, kustannukset. Eli nämä ovat niitä asioita, joista on saatavissa tietoa, jotka voi olla työvälineitä myöskin tällaisessa sote-organisaatiossa. Ja ne on relevantteja asioita tietysti kaikki. Ja mä tuun nyt oikeastaan niin kuin fokusoimaan siihen yhteen, siihen hintalappuasiaan. Niin sitten Raja-Leena ja Anu tässä myöhemmin kertoo hieman, miten he käyttävät tänä päivänä sitä tietoa, mitä nyt on olemassa. Et mä tuun nyt niin kuin heittämään enemmän tällaisia mahdollisuuksia, ja mä tiedän, että täällä on muutosagentteja ja te olette mukana tiiviisti nyt tässä sote-uudistuksen suunnittelussa ja mietitte niitä paikallisia ratkaisuja. Ja tietysti jos puhuu tästä hinnasta, kustannuksista, niin tietysti aina tämä muu liittyy siihen. Mutta nyt mulla ei ole aikaa oikeastaan niin kuin siihen kovin paljon niin kuin puhua, mutta kun sopimusohjauksesta on kyse, niin tietysti halutaan aina liittää kaikki nämä asiat. Et mitä jotain voisi maksaa ja sitten mitä sillä rahalla saadaan laadun ja vaikuttavuuden osalta. Et tuotetaanko terveyttä vai tuotetaanko palveluja? Se on aina se suuri kysymys, että saadaanko niinku lisää terveyttä näillä palveluilla vai ei. Ja hinta on se, ja resurssit, taloudelliset resurssit, ne, mitä antaa mahdollisuuden. Ja nyt jos puhutaan tästä sote-uudistuksesta, ja niin kuin tässä kaikki tietää vielä, että tuleeko se vai ei, ja minkälaiseksi, niin ei ole vielä niin kuin varmaa. Mutta niin näistä asioista aina on puhuttu. Ja ehkä yksi sellainen keskeinen asia, mitä on tietysti ollaan tuomassa tähän, on tämä valinnanvapaus. Ja puhutaan suoraan valinnanvapauden piiriin kuuluvat palvelut, esimerkiksi sote-keskukset, ja sitten muut valinnanvapauden piiriin kuuluvat palvelut ja sitten ei-valinnanvapauden piiriin kuuluvat palvelut. Ja mä tuun niinku hieman painomattoman tätä puhetta näihin niinku jälkimmäisiin, joissa tulee esille tällaiset asiat kuin palvelusetelit, henkilökohtainen budjetti, ostopalvelut ja niin edelleen. Ja nyt tässä niin kuin RAI-järjestelmä kokonaisuudessa on kehitetty erilaisia mittareita. Niin kuin tässä aamupäivällä tuli ilmi, että on erittäin paljon erilaisia mittareita. Ja myöskin voi sanoa tähän niin kuin hallinnolliseen työhön. Ja yksi tällainen mittarikokonaisuus on
näitä niin sanottu asiakas- tai potilasrakenneluokituksia. Englannin kielellä käytetään sana case mix, ja se tarkoittaa nimenomaan potilasrakennetta, hoitoisuutta, kalleustasoa. Et kun me tiedetään, että kaikki asiakkaat tai potilaat ei ole samankaltaisia, myöskin niin kuin resurssikäytön osalta, niin meillä on kehitetty nimenomaan sellaisia luokituksia, joiden avulla pystytään niin kuin erottamaan niitä enemmän kalliita niistä niin kuin vähemmän kalliiden ryhmien osalta. Ja silloin niin näitä voidaan käyttää monella eri tavalla. Et nyt mä tässä nostan niin kuin neljää asiaa. Tällainen tavallinen budjetointi, ostapalvelut, palveluseteli, henkilökohtainen budjetti. Ja se menee niin kuin teidän näkökulmasta vähän niin kuin vasemmalta oikeaan. Et en tiedä, onko se niin kuin poliittisesti samalla tavalla saattaa olla, mutta en ota siihen kantaa. Mutta ehkä niin kuin näinkin voidaan myöskin niin kuin ajatella. Ja nyt näitä on tässä RAI-järjestelmässä erilaisia eri niin kuin kohderyhmille, mutta jos niin kuin yksinkertaisesti kuvaa yhtä tällaista, mitä on kehitetty nimenomaan psykiatriseen sairaalahoitoon tai laitoshoitoon, ympärivuorokautiseen hoitoon, niin tässä näette 47 ryhmää ja niiden kustannuspainot. Ja ne kustannuspainot kertoo näiden niin kuin asiakas-potilasryhmien suhteellisesta kustannuserosta. Ja tässä järjestelmässä on 8-kertainen ero halvimmasta kalliimpaan ryhmään. Eli tämä ehkä antaa teille jotain tällaista niin kuin, kuvaa siitä, mistä puhutaan. Ja sitten nämä sitten yleensä, kun puhutaan hinnoittelusta, niin näistä kustannuspainoista, niin niitä muutetaan sitten euromääräiseksi luvuiksi. Ja saadaan esimerkiksi erilaisia hintataulukoita, mitkä voidaan sitten hyödyntää korvausjärjestelmissä, maksujärjestelmissä. Eli aina aloitetaan sitä asiakkaan arvioinnista, saadaan luokitusryhmä, saadaan hintaryhmä ja sitten on jonkinlainen maksujärjestelmä, korvausbudjetti. Ja tämä on niin kuin se rakenne. Ja kaikki tämä tieto saadaan sieltä RAI-arvioinnista, mikä on hyvin, hyvin tärkeä asia. Kun tämä järjestelmä on käytössä, niin siihen hallinnolliseen ei tarvita muita tiedonkeruun välineitä, mikä on tässä niin kuin erinomainen asia. Ja myöskin se luotettavuuden kannalta, niin se tarkoittaa sitä, että se on sitä tietoa, mitä käytetään hoitotyössä, hoidon suunnittelussa. Eli siltä osin se pitäisi olla luotettavaa. No, jos mennään tähän näihin neljään asiaan, otetaan ensin tämä budjetointi. Ja nyt tarkoitetaan enemmän tällaista niin kuin tyypillistä budjetointia, että okei, meillä on rahasumma tälle vuodelle, mitä se pitäisi olla ensi vuonna? Niin yleensä katsotaan jotakin inflaatiokehitystä ja indeksikorotuksia, mutta se toinen kysymys on myöskin se, että onko tälle hoitoisuudelle tapahtunut jotain. Ja silloin nämä luokitusjärjestelmät voi auttaa siinä, että ne antaa juuri sen tiedon. Toinen asia voi olla se, että siinä organisaatiossa on erilaisia palvelutuottajia ja sitä rahaa pitäisi jollain tavalla jakaa. Ja tässä nyt on tällainen esimerkki neljästä palveluntuottajasta. Mutta te voisitte katsoa niin kuin tämä viimeinen, kaksi viimeistä saraketta. Että tässä on niin kuin se todellinen kustannus ja sitten tällainen case mix vakioitu kustannus. Ja se tarkoittaa vain sitä, että jos me huomioidaan tämä potilasrakenne, niin voi olla, että se jako menee pikkusen uusiksi, että joku saa pikkusen vähemmän ja jotkut saa pikkusen enemmän ja näin edespäin. Mutta se kakku
on ihan sama. Se vaan, että miten se jaetaan. Ja tämä on se kysymys, kun aina pitää tehdä päätöksiä joka tapauksessa. Meillä on joku systeemi, millä me budjetoidaan. Niin kysymys on sitten se, että huomioidaanko sitä potilasrakennetta, asiakasrakennetta ja miten se voidaan. No tämä on tyypillinen tällainen aina alku myöskin maksujärjestelmän kehittämiselle, että halutaan verrata kustannuksia ja siihen tarvitaan tiettyjä tietoja, kustannuksia, potilasrakenne, hoitopäivätiedot ja näillä voidaan tehdä tällaisia vertailua. Ja se sopii hyvin tällaisen julkiseen järjestelmään, jossa ei ole sitä ehkä valinnanvapautta, vaan siellä niin kuin jaetaan, allokoidaan ne resurssit jollain tavalla. Et tämä on yksi käyttökohde. No sitten toinen, mennään sinne pikkusen oikeammalle taas, ostopalvelut. Niin näitä samoja järjestelmiä voidaan käyttää siihenkin. Eli nyt ei ole kyse siitä, että jos meillä on RAI-käytössä joku tällainen luokitus, että se voidaan, että se on sidoksissa tiettyyn maksujärjestelmämalliin. Se ei ole. Ja jos me ajatellaan esimerkiksi ostopalvelu, niin valinnanvapauden näkökulmasta se on yleensä rajoitettu. Eli tilaaja valitsee palvelutuottajan, kilpailutus toteutuu tarjouskilpailun kautta. Eikö näin? Ja sitä on harjoitettu tässä vuosien aikana myöskin Suomessa. Ja se juttu tässä on se, että jos me käytetään tällaista luokituspohjasta, niin järjestelmää me voidaan hyödyntää sitä myöskin tähän tällaiseen ostopalveluun. Eli se tarkoittaa käytännössä, että tarjoukset pyydetään tällaisen luokituspohjaisen hinnoittelujärjestelmän muodossa. Ja tämä on yksi tällainen malli, mitä me tässä ollaan kehitetty vanhusten palveluasumiseen. Ja se perustuu sitten siihen, että jos ajatellaan, että se kokonaiskustannus on jotain, niin osa siitä voidaan vakioida sen, että tulisi vakioida se potilasrakenteen kautta. Ja sitten ehkä osa on tällaisia kiinteitä kustannuksia. Ja tästä on myöskin laadittu tällainen malli, missä esimerkiksi tilaaja voisi määritellä se, mikä on se potilasrakennevakuutuskustannus. Ja se on helppoa silloin, kun ajatellaan, että kun tilaaja haluaa nyt näin ja näin monta paikkaa tämän tyyppisestä palvelusta ja sanoa, että okei, 60% tästä muodostuu sellaisesta hinnasta, joka vakioidaan potilasrakenteella ja sitten voi pyytää siitä lopusta tarjous. Erittäin helppo esimerkiksi palvelutuottajan näkökulmasta. Yksi vaan hinta siihen lisää. Palvelusetelit on sitten toinen asia, joka oikeastaan liittyy siihen, mitä mä jo näytin. Ennalta sovittu tällainen hintataulukko käytetään yleensä. Eli siinä tavallaan tämä tilaaja, tässä tapauksessa sote-alue, voisi määritellä, että tämä on se korvaustaulukko. Ja tällä sitten korvataan sitä hoitoa ja sen pohjalta, mitä se asiakas sitten valitsee. Että hän äänestää jaloillaan ja sitten korvataan tällä hintataulukolla. Eli mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa oikeastaan sitä, että se on niinku hoitoisuudella porrastettu seteli. Ja nyt kun puhutaan setelistä, niin tulee aina tämä kysymys hoitoisuus. Että jos me laitetaan se hinta johonkin tiettyyn, jos se on vain yksi hinta, niin sitten kaikki pyrkii saamaan sellaisia asiakkaita, joiden niin kun kalleustaso on alhaisempi kuin se korvaus. Ja tästä voi aiheutua erittäin suuria ongelmia, jos ei ole huomioitu tämä porrastus. Mutta se kilpailutus toteutuu valinnan kautta ja ehkä sote hyväksyy tiettyjä palvelun tuottajia. Tässä on lista, tästä voidaan valita ja sitten se toteutuu tämän kautta.
Ja näitä hintataulukoita on helppo laskea. Jos tietää, mikä on keskimääräinen hoitoisuus ja kuinka paljon haluaa satsata, niin tällaisen hintataulukon voi laskea sillä tiedolla. Ei tarvitse mitään muuta tietoa. Te voitte kysyä minulta, miten se toimii. Sitten viimeinen henkilökohtainen budjetti. Ja nyt yksi minuutti, kiitos. Viimeinen asia, joka tarkoittaa sitä, että asiakasta perhe ostaa palvelut. Että saa rahasumman ja sillä ostetaan ne tietyt palvelut. Ja tässäkin voidaan hyödyntää erilaisia RAI-mittareita. Ja nyt mä otin vaan tässä esimerkkinä tällainen lapsille kehitetty, ja siitä puhuu sekä Brent Fries että Shannon myöhemmin enemmän. Interrai-järjestelmän pohjalta on kehitetty kaksi tällaista ryhmitystä. Ja tämä on yksi tällainen mielenkiintoinen asia, että tästä voidaan myöskin niin kuin lähteä miettimään. Ja meillä on mukana tällaisessa hankkeessa, jos me saadaan rahoitusta, me tullaan kehittämään tällainen malli tälle kohderyhmälle. Tämä on tietysti yksi asia, joka on tässä esillä sote-uudistuksessa, ja tässä on lista näistä erilaisista luokituksista. Mä en mene niihin, koska on niin rajoittu aika tässä, mutta niihin voi tutustua. Meillä on myöskin Suomessa testattu, esimerkiksi vanhusten puolella, meillä on suomalaisia tällaisia kustannuspainoja laskettu, ja tällainen kehittämistyö on niin kuin olemassa. Ja muutama raporttikin on kirjoitettu tästä aiheesta, ne löytyy THL-sarjosta, vanhusten laitoshoitoon, vanhusten palveluasumiseen ja kotihoitoon. Mutta tämä sama niin kuin ajatusmaailma pätee ihan yhtä lailla mielenterveyshoitoon. Ja sitten viimeinen slaidi, tämä kuva. Sillä ei mitään tekemistä tämän aiheen kanssa, mutta se on mun niin kuin lempi elokuva. I want the hot body, but I also want tacos. Ja nyt kun ollaan syöty, niin näette, että tämä tacos on ehkä se, joka tässä on voittaa aina. Mutta kiitoksia tästä, ja nyt muut saavat jatkaa ja kertoa, miten tällä hetkellä toimitaan. Että nämä on tällaisia nyt sitten heittoja teille, että mitä tulevaisuudessa voisi lähteä hyödyntämään, mutta nyt Raja-Leena kertoo tämän hetken tilanteesta. Kiitos, Magnus. Ja nyt Raja-Leena kertoo tämän hetken tilanteesta.